Morjesta. Olin tuossa viikonloppuna meidän paikallisessa Tokmannin myymälässä ja koitin sieltä katella, että mitä sellaista voisi olla, mitä pystyisi esittelemään tässä mun kanavassa. Ja sieltä sattui tämmönen Fiskarsin rakentajan puukko käteen. Elikkä tää on Fiskarsin tekemä suomalainen puukko. No, tässä lukee, että Made in China, eli Kiinassa ne tehdään. Mutta on kuitenkin semmonen, että ulkomaalaiset kaikki niin mieltää Fiskarsin Suomeen. Moraa ruotsalaisten, ja ruotsalaiset on ominut kaikki muutkin meidän tämmöiset. On Swedish kuksa, no on kuksa ruotsalainen, eiköhän se ole saamelaisten juttu kai alku. Ja sitten on Swedish fire torch, eli jätkänkynttilä, no ei ainakaan anneta Ruotsilla sitä, eikä myöskään anneta Fiskarsia. Halpa puukko, 8,90 maksaa. Mikä tässä tekee niinku mun mielestäni, tai teki, kiinnitti huomion, on tämä, että tässä tupessa on terotin. Okei, näitä on ollut ennenkin. Siellä on ollut yleensä pari semmoista metallista rullaa tai semmoista, mitä sitten on vedetty edestakaisin ja ollut mun mielestäni niin välillä jopa huonompi tulos kuin mitä on. Mutta tämän kun avasin, kotona kattelin, niin huomasin, että täällä on kaksi hiomakiveä. Ja tuntuu ihan siltä, niin kuin se olisi timanttia. Se rahina, kun sä vedät sitä edes takaisin, niin se tuntuu siltä, niin kuin ne olisi timanttikiviä. Ja mikä myöskin tästä puukosta tekee mielenkiintoisen, on se, että tää on tosi kevyt. Tää on ontto. Malli on samanlainen kuin on kirveissä. Tän kyllä niin kuin tunnistaa heti, että tää on Fiskarsin. Tää on niin kuin kirveen varsi, näiden nykyaikaisten muovikirveiden varsi. Tupessa tämä oranssi juttu on käännettävä, eli sen saa oikealle puolelle tai sitten vasemmalle puolelle halutessa. Mä olen itse vasuri, tää on mulle nyt niin kuin väärinpäin, mutta mä harvoin kannan niin kuin tuossa vyöllä tai lanteilla mitään puukkoa. Perinteinen tää klipsi, että sen saa kiinni vyöhön. Itse veitsi, puukko, on aika pieni, mikä ei nyt välttämättä ole huono asia silloin, jos haluaa veistellä tai jotain. Tämä on tosi näppärä. Kahva on tosi reilu. Mulla on tommonen 8,5 käsi ehkä. Aika pieni käsi, jää noin paljon yli. Tuntuu tosi hyvältä pitää kiinni. Ihan on muovia kahva. Ja sitten itse tämä ruoto, tai miksi tätä sanotaan täällä, niin ylettyy suunnilleen tuohon. Eli ihan perinteisesti samalla kuin näissä kaikissa puukoissa, niin se ei ole kauhean pitkä tuo metalli, mikä täältä tulee. Kestävyydestä en osaa muuta sanoa kuin, että kokeilin muutamaa halkoa, ihan koivuhalkoa hakata. Kestää hyvin. Fiskarsin omilla sivuilla sanotaan, että tämä puukko kestää hyvin vääntämistä. Että on tämmönen harrastajan puukko, että tämän kanssa pystyy sit vääntämään kaiken näköistä, pahoinpitelemään tosissaan. Mä en sitä nyt lähde tässä tekemään sen enempää. Ei mulla ole mitään tarvetta vääntää tällä. Mutta otetaan tosta muutama halko ja vähän katsellaan, että millaista jälkeä tekee. No niin, ja ensimmäisenä niin kokeillaan tosta vuolla ihan koivu. Todella hyvin toimii. Ja sitten tää terotin, niin yksinkertaisesti niin työnnetään tonne ja vedetään. Työnnetään, vedetään. Tää aika paljon ottaa tää terotin tästä. Ja myöskin niin tekee tommosen pienen kierteen tohon. Se saattaa olla, että kun tää on ihan uusi puukko, niin, ja uusi tää
terotin, niin se aiheuttaa sen takia tuohon tuommoista kierrettä, että se lähtee pois. Mutta eikä sillä ole mitään väliä, jos se vähän tekee kierret, sitten vaan työntää aina tonne, veistelee ja työntää edestakaisin. Ja mikä tässä on mielenkiintoisinta tässä laitteessa, niin tähän käy myöskin niin ihan mikä tahansa. Just tämä morat ja kaikki tämmöiset alvat, niin täällä voi terottaa ihan mitä tahansa. Ja se tekee aina samanlaisen kulman siihen, koska tuolla on noin kaksi. Katsotaan, jos tuohon kameran pystyisi näyttämään paremmin. Siellä on ne kaksi kiveä, mitkä on oikeassa kulmassa. Pidän todella paljon tästä systeemistä. Sitten tämä hakkaaminen, mistä ihan kaikki tykkää. Hyvin kestää tämmöisen pienen koivun. Ei mitään ongelmaa. Sitten taas joku meni tylsäksi. Ei. Tekee todella hyvän näköistä kiehistä. Ei minkään näköistä ongelmaa. Testataan tuossa sitten vielä, että miten tämä toimii Firesteelin kanssa. Kohtuullisesti aika kovin saa hangata. Varmasti terottama onnistuisi. Ei tämä nyt meni ihan. Tässä nyt jotain kipinää tulee. Mutta toi varmaan tarvitsisi kulmat erottaa terävämmäksi. Mä sanoisin itse, että tämmönen halpa, kevyt puukko tulee olemaan mulla repussa kakkospuukkona, varapuukkona. Jos sattuu jotain reissuilla kalliimmalle veitselle, niin tässä on hyvä. Myöskin tää on hyvä esimerkiksi kalojen perkaukseen. Pieni puukko, lyhyt terä, helppo käyttää kaikin puolin. Tästä tupeesta vielä sen verran, että tuppi on hyvä. Saa aika kovin ravista ennen kuin se lähtee tuolta irti. Ei tipu ihan äkkiä. Totta kai sen saa, kun oikein hakkaa väärinpäin. Mutta muuten on kyllä lonksu ja heilu, mutta ei lähde. Tästä on samasta tuotesarjasta sen verran vakoilin. On olemassa yleispuukko, mikä on hiukan isompi. On oranssia kahvoissa. Se voi olla ihan hyvä, että jos tän hukkaa jonnekin, niin se löytyy paremmin. Sitten sieltä löytyy timpurin puukkoa ja löytyy kaiken näköistä. Ne on hiukan isompia ja painavampia tietysti, koska niissä on täällä sitten taas semmonen komposiittimöykky tai joku, että sitä pystyy vasaran kanssa hakkaamaan tonne, mutta mulla ei ole mitään tarvetta ottaa vasara mettään mukaan. Puukko on mun mielestäni hintansa nähden hyvä. Sanoisin, että kannattava ostos, ja varsinkin jos hakee keveyttä ja hakee semmoista puukkoa, mitä itse tykkää tai osaa terotella, niin tässä on sitten semmoinen. Tämä syö todella paljon, jos sitä vetää täältä ihan ja työntää. Mutta tämän pystyy myöskin laittamaan tänne sillä, että se ei ota tuohon terottimeen kiinni. Mä olen tätä jonkun päivän, 2-3 päivää, niin työnnellyt edes takaisin, niin siinä näkyy jo, että sit lähtee täältä niin menemään toi terä, eli se rupeaa kapenemaan toi terä. Varmaan on terää 2,5 milliä, niin kuin on noissa kaikissa yleisimmissä tämän hintaluokan laitteissa, niin on toi terän paksuus. Ja olisiko 85 milliä tai 90 milliä toi terän pituus. Muistakaa tilata kanava. Tämmönen oli tällä kertaa tämä video.